Se olisi kuulkaa seuraava tuote juuri tullut pihalle printeristä. Eli Hikokin akuille uuden akun kantolaite. Ja nythän sitten jännittää, että kuinka onnistuu. Tässä Hikokin akussa on tää, kun noin nastat tuo sivussa, niin teki siitä ehkä hieman haastavamman, mutta en tiedä. Sanoisin, että kyllä tonne niinku sormi, ainakin tämmönen kavonen sormi mahtuu, niin olisi vallan hyvä. Katsotaan miten tuo kahva menee paikalleen. No sehän napsahti sinne suhteellisen tiukasti, eli tonne tulisi sitten läpi pultit, mutta sen verran on tiukka sovite, että pysyy tälleen kahdella akulla paikallaan ilman sitä pulttiakin, mutta toki laitetaan se, että ei lähde kahva käteen, kun ottaa akut mukaan. Siitä sitten vaan myyntiin ja ostelee. Ja mitä sä ootte mieltä väristä, että pitäisikö tehdä välillä vähän muutakin kuin pelkkää valkoista ja mustaa?